erittäin ne tunnetut henkilöt. Koi, huomenta ja tervetuloa. Hyvää huomenta. Huomenta. Miltä nyt tuntuu, kun tämä teidän oma TV-ohjelma on päässyt vauhtiin? Mulle henkilökohtaisesti se alku oli aika vaikea, kun siitä on kuitenkin joku vuosi, kun mä tein sen leffan, tottuu siihen, että kamerat on koko ajan ympärillä. Sitten mä tottuin aika nopeasti. What do you think of the series? I kind of understood half of what you said. What do I think about the TV show? Yeah. It's fun. It's fun. But isn't it hard to have the cameras around all the time? I think the first week it was kind of hard, but you get used to it. Eli ensimmäisen viikon aikana Angelan mielestä tuntui vähän rankalta, että TV-kamerat pyörivät ympärillä koko ajan, mutta siihen tottuu. Ja mutta kaikin tuijataan ja voi voi. And everybody's staring. It starts to get a little bit like... Niin minkälaista palautetta olette saaneet? Se on niin kuin erittäin positiivista. En ole ketään tavannut, joka on tullut haukkuun sitä. Hanoi Rocksin web-sivuilla, niin jengi halusi sitä nyt jo DVD:nä Englannissa, Jenkeissä, sieltä. Ja erittäin hyvää palautetta. Mä uskon, että se tulee julkaiseen jossain DVD-muodossa 3-päät-platta tai jotain sellaista. Entä sitten TV-kriitikot, mitä ne ovat? Mitä kriitikoista välitän? Mun ura on ollut, mä tein ekan levin 13-vuotiaana, jotkut haukku sitä, jotkut piti ne, mutta missä ne kriitikot on tänään? Ne on työttömiä tai ne on jatkaneet matkaa. Se on vain jonkun tyypin mielipide. Ja en mä pahemmin kriitikoista välitä. Kriitikot? Se on ihan niinkö... Hanoi Rocks, meillä on tää uusi levy. Tää on ykkössinkku Suomessa nyt, mutta se on ihmeellistä, kun Hanoi Rocks. Me ollaan pääesiintyjiä kaikin näin festareilla, mutta mikään lehti ei halua kirjoittaa tai mitään. Mut ulkomailla me saadaan paljon enemmän tunnustusta, vaikka me vedetään enemmän jengiä kuin mikään muu bändi Suomessa, siis yleisö. Aiotteko te lähteä nyt sitten ulkomaille keikkaan? Meillä alkaa rundit tossa syyskuun alussa. Britit, sit Kaukoita ja Australia olisi hyvä saada. Me yritetään saada se kasaan nyt ja sit USA. Sit takas Eurooppa. Elikkä sit on joulu. Aikamoinen kansainvälinen. Se on aika iso koneisto. How about you, Angela? Are you following the guys around the world on their gigs or do you have your own career? I have my own career, but actually I do... travel a lot. Of course I travel to the big cities I come to, but... When they're in England, like for instance, Scunthorpe. No, thank you. But like for the London show, I flew out and Stockholm. But when they're in like, well, Gothenburg is nice, but parts of Sweden, I just like, no, thank you. The big cities, yeah. Eli Angela kulkee mukana Hanoi Rocksin keikoilla silloin, kun ne menevät isoihin mielenkiintoisiin kaupunkeihin, mutta jos on keikka ja cheerleaderina, mutta jos on keikka jossain pienemmässä peräkylässä, niin ei paljon kiinnosta. But you do music yourself too, don't you? Yeah, we're just about done with my record. The single will be out in August. Andy wrote it, I mean, I'm singing on it, so it's just like... It's your solo single anyway. Yeah, but Andy wrote everything, Andy plays on it and everything, so feels like hours, but yes, it is my own record. Eli Angelalta tulee oma soolosinkku, jonka Andy on kirjoittanut elokuussa. Kerro vähän, minkälaista musiikkia se on. No se on vähän popattavampaa ehkä kuin Hanoi Rocks, ettei se on samanlaista musaa. Mä kirjoitan aika laajalla skaalalla ihan kaikenlaista musaa, niin... Sen sijaan, että heittää niin ihan kelle vaan, niin mun mielestä on järkevää, että Angela laulaa. Ja sillä on erittäin hyvä ääni, niin miksei käyttää sitä hyväkseen. It's coming good, really good. Onko teiltä mahdollisesti tulossa jotain yhteislevyä kanssa, duettoa tai jotain? Ehkä. Yeah, we're gonna do a duet. Voi on kelannut sitä. I'm dying to do a duet for him. Now you're saying no? That, no, I said perhaps. I'm begging him, Jos oikein biisi. And he sings such good harmonies, you know, I want him to sing too. Let's see. So if the right song comes on. Let's see. Et sä vois kirjoittaa tämmösen dueton vai vaatiiko mä voin kirjoittaa päättää, että mä kirjoitan tällaisen biisin. Biisit tulee, ne tulee jostain korkeammalta, että
ei koskaan voi valita, mitä tulee kreatiivisesti tulos. Jos jotain tulee, se ottaa oman muotonsa. Ainakin mun kohdalla, kun mä kirjoitan. Mutta ilmeisesti Angela kuitenkin haluaisi tätä mieluisesti. Kuinka kauan te jatkatte sitten tätä televisio-ohjelman tekemistä? Me tehtiin kai diili 18 osasta. Ja mä uskon, että sitten se menee deo. Me ollaan saatu tarpeeksi sen jälkeen. Pitää jatkaa tehdä muita juttuja. It'll be fun to when we were planning to go to the States. So that'll be really fun. Yeah. I think for the Finnish people to see how I was brought up and you know, ah, my so family. You're gonna do that in the TV. It's a plan, yeah. That's a part of the plan. Eli Angela tässä juuri kertoo, että suunnitelmissa on, että lähtisivät televisiokameroiden mukaan Yhdysvaltoihin ja silloin saisimme nähdä, mistä päin Angela tulee. Could you tell us what kind of place is this, your my background? My mom and dad, they retired, so they live in Del Mar. And as I said before, I don't know if right anybody remembers. North of San Diego. Interrupting me again. Anyways, they breed racehorses. So I think it'd be pretty fun to go down there and like check out the timing of the horses 5 a.m. with my dad and just check out my way of life, you know, how I grew up. I think it'd be fun. Eli saattaa olla, että saamme käydä Angelan vanhempien tilalla, he kasvattavat hevosia siellä. Onko teillä kovin erilaiset taustat, Andy? Ei loppujen lopuksi. Molemmat tullaan perheistä, joilla ei ollut rahasta pulaa silloin. The love. Ja loppujen lopuksi Eurooppa ja USA ei ne ole niin erilaisia paikkoja kuin jengi luulee. En mä tiedä, ei meidän tausta niin hirveän erilaiset tuo. Meillä on myös tämä musiikki on yhteinen juttu. About us. Yeah, so you have a lot of... Background. Yeah, I heard Perhe and a family. Not that different. Europe and America, that's the only difference. Not that, yeah, exactly. But not that different, because we're both in up 60s. 60s, baby. Yeah, Both 60s children, so... 60-luvun kasvattaja molemmat sanoit, että ette tule niin varakkaasta taustasta. Onko raha sitten same muuttanut kind of family, elämää like paljon? Baby boom. Ei, same age. Ei fyrkka ole muuttanut mitenkään. Sitä on ollut välillä tosi paljon ja välillä ei vähemmän. Se on niin kuin kaikki muut elämässä. Se menee näin. Missä vaiheessa olette juuri nyt? Me ollaan jälkeen vaiheessa, mutta jotkut ottaa fyrkan liian tärkeänä. Okei, sitä on pakko olla ja se tekee elämän helpommaksi. Sitten täytyy kelaa muita juttuja kanssa, kaikki näitä verojuttuja, yhtiöjuttuja. Kun tulee paljon rahaa yhtiölle, niin kyllä sitä menee myös paljon. Välillä jää yllättävän vähän käteen. Lopuksi, mitä toivotte, että voitte antaa päneille tulevaisuudessa? Hyviä fiiliksiä. What do you want to give our fans? Good vibes. Oh, wow. Everything. Fans. If it wasn't for them, they wouldn't be sitting here. Yeah, ilman fanii me istuttaisi tässä, niin kuin Angela sanoi. Et fanit, kipi, menkää nyt ostaa Hanoi Roksi uusi sinkku. Moonlight Dance. Näin, kaikkea hyvää siis faneille ja oikein paljon kiitoksia tänne tulosta ja hyvät jatkot. Kiitos.